No niin, hei, mahtavaa. Tämän viikon somelive on täällä aluillaan. Meillä on ollut 2 someliveä tässä aikaisemmin. Ihan ensimmäisessä oli mukana Laura Hietala, jolla puhuttiin TikTokista. Ja sitten edellisellä kerralla oli toinen Laura, eli Laura Johansson tuolta Living Roomista, jolla puhuttiin sometrendeistä. Tänään kuitenkin meillä on aiheena yritysviestintä ja yritystarinat. Ja mulla on vieraana täällä Marjo Tiitto Mediasta. Tervetuloa Marjo. Kiitoksia Liisa kutsusta. Hyvä. Hei, kiva, että oot täällä tänään. Ja tosiaan meidän päivän aiheena on yritystarinat ja otsikkona oli tämmöinen kuin Mikä ihmeen yritystarina. Lähdetään tästä liikkeelle no tässähän tämä tuleekin uudestaan. Marjo tosiaan vieraana, eipä sitä ehkä tarvitse toista kertaa toistaa, mutta ihan pieni alustus sosiaalisen median kanavien eroista, joka liittyy myös tähän tämän päivän viestintäaiheeseen. Siihen, että tässä on tämmöinen, hieman leikkimielellä olen kopsannut tämän tuolta jostain amerikkalaisesta versiosta, että kuinka korvapuustista tehdään erilaisia viestintää erilaisille kanaville. Ja tuolta Google Mapsista alkaa tuolta noin kello 12, eli siellä on, että arvostelin tämän kahvilan korvapuustit. Ja sitten YouTubessa, että tilaa mun korvapuustikanava. WhatsAppissa on, että moi, syödäänkö huomenna korvapuusteja. Ja mun ikisuosikkini on tämä LinkedInissä, olen kokenut korvapuustin leipoja ja syöjä. Ja niin edespäin ja niin edespäin. Se, että sosiaalisen median kanavissa täytyy viestiä eri tavalla ja ne kanavat ovat erilaisia viestintäalustoja, niin on hyvä, ei edes aasinsilta, vaan ihan oikea silta tähän päivän aiheeseen. Haluaisitko se Marjo esittäytyä itse vielä vähän lisää ja tarkemmin ennen kuin mennään suoraan näihin kysymyksiin? Joo. Mä oon siis Marjo Tiitto nimeltäni ja mä pyöritän Tiitto Media nimistä luovaa viestintätoimistoa. Aika tuore yritys, 2 vuotta mulla on yrittäjänä vasta taustalla ja sitä ennen mulla on semmoinen suhteellisen vankka kokemus suomalaisesta media- ja viestintäkentästä. Eli mä oon ollut pitkään tehnyt töitä toimittajana, muun muassa Maikkarilla ja siellähän me Liisankin kanssa aikoinaan tutustuttiin. Ja toimittajavuosien jälkeen mä oon työskennellyt viestinnän päällikkötehtävissä parilla eri toimialalla ja nyt tosiaan sitten oman yrityksen vetäjänä. Ja tämä mun osaaminen pohjaa tavallaan niin kuin 2 ehkä vastakkaiseenkin asiaan, eli faktaan ja fiktioon. Mulla on maisteritutkinto sekä journalistiikasta että sitten elokuva- ja TV-käsikirjoittamisesta. Ja mä sanoinkin, että mulla on tällainen sivupersoona, joka kirjoittaa sitten näitä elokuvia ja TV-sarjoja. Mutta siis ihan toden puhuen, niin mä nautin suunnattomasti siitä, että mä pystyn hyödyntämään työssä näitä molempia puolia, koska ne niin kuin vahvistaa toinen toisiaan. Okei. Hei, kauhean mielenkiintoinen tarina sinullakin kerrottavana tuosta omasta urastasi, niin kuin tietysti meillä kaikilla, jotka on useamman 10 vuotta näitä hommia jo tehneet. Hyvä. No hei, aloitetaan ihan tästä, kun nyt ajankohtaisena asiana tämän Ukrainan sodan ja muiden erilaisten aiheiden kerran on se, että aika moni yritys on joutunut miettimään esimerkiksi kriisiviestintää, vaikkei se oma yritys kriisissä olisikaan. Ja sitten tätä mis- ja disinformaation eroja. Ihan nopeana kertauksena. Misinformaatio on sitä, että kun Möttösen Matti jakaa vaikka somessa uutisen, jonka todenperäisyyttä hän ei ole tarkastanut, eli hän tahattomasti levittää väärää tietoa, tai sitten sitä voi tehdä ihan tahallaan. Ja disinformaatio on sitä, mitä Venäjä tällä hetkellä tekee, eli propagandaa, tarkoituksellisesti vääristettyä tietoa. Mutta olisiko sulla, Marjo, ajatuksia tähän ajankohtaiseen viestintäteemaan? No oikeastaan se, että niin kuin akuankkaa lainatakseni, niin me eletään kovia aikoja, ystäväiseni. Eli tämä kysyy paljon meiltä viestinnällisesti sekä ihan niin kuin yksityishenkilöinä, että sitten jos me ollaan vielä yrittäjiä ja me pyöritetään omia yrityksiä, niin tämä vaatii meiltä paljon. Ja mä sanoisin, että se mitä se meiltä oltiinpa yrittäjiä tai yksityishenkilöitä vaatii eniten on tietynlainen niin kuin maltti.
ja arviointikyky. Et ei niin kuin lähdetä mesomaan niin paljon kuin tämä tunteita herättääkin tämä asia, niin kuin kaikkien uutisten perään tai niin kuin lähdetään mukaan kaikkiin poikotteihin, mitä tuolla ilmassa roikkuu. Et se maltti on niin kuin vanhan sanonnan mukaan valttia tässäkin tilanteessa. Ja sitten toisaalta yrittäjille, jos se oma bisnes jollain tapaa liippaa niin kuin tuonne Venäjälle, niin kannattaa olla nopea siinä omassa tiedon välityksessään, että kannattaa pistää ne faktat pöytään, mutta olla unohtamatta myöskään tunteita, koska tässä on niin paljon myös niin kuin tunnepuolta mukana, eli niin kuin semmoinen empaattinen, faktapohjainen viestintä, jossa tehdään nyt nopeasti selvää niin kuin sen yrityksen perusasiat, niin se olisi nyt tärkeää. Tähän mis- ja disinformaatioon liittyy hyvin paljon myös se, että se faktan tarkistus, eli kun vaikka esimerkiksi somessa jaamme uutisia tai muuta, niin kannattaa jakaa sellaisia uutisia, joiden todenperäisyydestä olet aika lailla varma. Kyllä, koska sitten siis sen vaan sanottua somessa huomaa, että jos se oma medianlukutaito ikään kuin vähän niin kuin horjuu, niin siellä on muita, joilla on parempi medianlukutaito ja ne heti korjaa virheet, että maltti on valttia. Näinhän se on monessakin asiassa. No hei, sitten tästä yritysviestinnästä ehkä vähän lisää. Niin minkälaisia harhaluuloja yrityksillä sun mielestä on viestinnästä tai viestintään liittyen? No kaikkien näiden viestintävuosien kokemuksella voin sanoa, että hyvin monenlaisia, mutta mä voisin nopeasti niputtaa muutaman semmoisen tyypillisen harhaluulon. Ja jokainen, joka on joskus tehnyt viestintää, on varmaan törmännyt sellaiseen aika yleiseen harhaluuloon organisaatioissa, että kaikkihan me olemme viestinnän ammattilaisia. Ja se lähtee sellaisesta perusolettamuksesta, että kun länsimaissa lähestulkoon jokainen osaa lukea ja kirjoittaa, niin se jotenkin niin kuin pätevöittäisi kaikki sitten myös niin kuin ammattimaisen viestinnän tekemiseen. Ja sehän ei tietenkään pidä paikkaansa, että viestintä on oppiaine, jota opiskellaan yliopistossa, siitä valmistutaan ja työelämä sitten kouluihin lisää. Tämän tyyppinen arvostus, sen soisin niin kuin lisääntyvän. Ja sitten ehkä tähän niin kuin liittyvä semmoinen sisarharhaluulo on se, että viestinnän työ olisi jotenkin vain puhumista ja kirjoittamista ja esiintymistä. Toki se on sitäkin, mutta että viestinnän työn mun mielestä kaikista tärkein ja ehkä sitten sellainen näkymättömin piirre on sellainen kokonaisvaltainen harkinta. Eli just tämä on taas tämän maltin sukulainen, se mitä mä sanoin äsken, eli ennen kuin puhutaan tai kirjoitetaan mitään, niin harkitaan. Et mietitään se kokonaiskuva, että ottaen huomioon maailmantilanteen ja omat sidosryhmät ja avainviestit ja muut, niin mitä nyt kannattaa tehdä? Ja vasta sitten toimitaan. Se on tämä vanha viisaus siitä, että onneksi en enää tupakoi, mutta silloin aikaisemmin sanottiin, että ensin käydään tupakilla. Nykyään voi sanoa, että otetaan kuppi teetä tai kahvia ja sitten vasta painetaan enteriä tai kirjoitetaan loppuun tai näin päin pois. Ja se yön yli nukkuminenkin joskus voi olla ihan hyväksi. Joo, mutta se on aikamoinen haaste tässä yhteiskunnassa, jonka tahti on nopeutunut niin paljon, että kaikki halutaan heti. Niin se, että maltat miettiä hetken ennen kuin teet, niin se on. No sitten toinen semmoinen aika yleinen harhaluulo, joka sitten toisaalta näkyy nyt näiden viime päivienkin tilanteessa, on se, että kuvitellaan, että sillä viestinnällä ja niillä kauniilla sanoilla voidaan niin kuin selitellä ja silotella ihan mitä tahansa. Et joskus ehkä vuosikymmeninä on ollut sellainen aika, että yritys esimerkiksi on voinut tehdä jotakin ja sitten kuitenkin väittää olevansa hyvin vastuullisesti toimiva yritys, mutta se ei mene enää läpi. Et nykyään varsinkin niin niitä viestintä on tekoja. Et on se toki sanojakin, mutta se on myös todella paljon tekoja. Ja sitähän me nähdään nyt tämä suuri ristiriita, vaikka nyt Venäjän tilanteessa, ne teot ja sanat, niin ne on ihan eri maailmasta. Sepä se on. Minkälaisia pieniä tekoja me, sanotaan pienet yrittäjät, voidaan esimerkiksi tehdä nyt viestinnän avulla? Yleensä vai siis nyt liittyen tähän Venäjän tilanteeseenko? No, molempia ehkä. No siis yleisesti ottaen niin ne teot kannattaa linkittää siihen niin kuin kuka ja mikä se yritys on, mitä se tekee, mitä sen arvot on. Ja sieltä kumpuaa sitten semmoinen aitous, että mä kehotan välttämään sellaista feikkaavaa toimintaa ja feikkaavaa viestintää, että aitous on niin kuin iso asia ja todella tärkeä asia nykypäivänä.
Et sieltä niistä omista arvoista kannattaa lähteä. Ja mä tiedän, että jokaisen yrittäjän, niin jos linkittyy tähän Venäjän tilanteeseen, niin on varmaan kahtalainen olo, että on huoli niin kuin maailman tilanteesta sen yrityksen toimeentulon kannalta ja sitten ihan vaan ihmisenä ja niin kuin inhimillisenä ihmisenä toisten kärsimystä kohtaan. Et nämä molemmat puolet saa näkyä siinä viestinnässä ja vielä ehkä se inhimillinen puoli edellä. Et jokaisella on toki huoli siitä omasta bisneksestä, mutta se, että miten laajalle sidosryhmälle sitä kannattaa toitottaa, niin ei ehkä. Mutta molemmat puolet on olemassa. Se on totta. Vaikka me ollaan kuinka yrittäjiä tai yritysjohtajia tai viestintäpäälliköitä tai muita, niin me ollaan silti kuitenkin myös ensisijaisesti ihmisiä, jotka välittää myös siitä toisten ihmisten hädästä. Joo, ja näistä niin kuin tunteista yritysviestinnässä voitaisiin puhua ihan vaikka erillinen sessio, mutta ei mennä niihin nyt, koska se ei ollut päivän teema. Kyllä, kyllä. No, sitten mennään tämmöiseen aiheeseen kuin yritystarinaan. Mikä se sellainen yritystarina oikein on? Kerro Maria, ja mitä sillä tehdään? No varmaan kaikista tutuimmassa olomuodossaan se on se yrityksen nettisivuilla oleva, mikä on yrityksemme tai keitä me ollaan, tai jopa ihan otsikoitu yritystarina, että siellä on lyhyesti kerrottu, että mikä se yritys on, mitä se tekee, miksi se tekee sitä, mitä se tekee ja miten se tekee sitä. Ehkä jotain historiasta, jos yrityksellä on pidempikin taival takanaan ja jos siellä on merkittäviä vaiheita, esimerkiksi ihan vaikka vaikeuksia voi käyttää siellä, kunhan ne on jollain tavalla voitettu. Ja sitten monesti yritystarinoissa voidaan myös sit katsoa tulevaisuuteen aika kunnianhimoisestikin ja niin kuin miettiä, mitä vaikkapa iso ongelmaa me halutaan toiminnallamme ratkaista. Näistä elementeistä se koostuu. Se, miten sitä hyödynnetään, niin se vaihtelee hyvin niin kuin monella eri tavalla. Että minimissään se on tosiaan siellä nettisivuilla se yritystarina, mutta sitten se voidaan jalostaa ja se voi elementtinä olla mukana ihan missä vaan, vaikkapa niin kuin jonotusmusiikissa, jos niikseen tulee. Loistava idea. Kyllä. Hyvä. Sitten seuraava kysymys oli tällainen, että kenellä semmoinen yritystarina oikein tulisi olla ja kuka sen tarvitsee? Mä käytän esimerkiksi Xenneckiä nyt esimerkkinä. Xennec, jossa on meidän perheyritys, jossa mieheni on osa-aikaisesti töissä ja minä täysiaikaisesti. Niin pitäisikö esimerkiksi meillä olla ikioma yritystarina? No mä heitän vastakysymyksen, että onko teillä? Ei meillä kyllä taida olla. No kyllä mä suosittelisin, että niin kuin ruvetkaa miettimään sellaista, että niin kuin, mä olen yhden naisen yritystä pyörittävä henkilö ja kyllä mä oon niin kuin fundeerannut tätä yritystarina-asiaa, koska mä väittäisin jopa niin, että siis siitä hyötyy kaikki niin kuin koko riippumatta yrityksistä ja yhteisöistä, mutta mä sanoisin, että pienemmälle yritykselle siitä saattaa olla isompi vetoapu markkinoinnissa ja tuossa niin kuin, viestinnässä, koska se on niin kuin, se yritystarina on sitä niin kuin yrityksen DNAta ja kun sen tavallaan niin kuin, rakentaa kasaan sen yritystarinan, niin siitä on helppo sen päälle lähteä sitten rakentamaan sitä viestintä- ja markkinointisuunnitelmaa. Että jos varsinkin monet pienet yrittäjät miettivät, että mitä ihmettä me laitetaan sinne someen, niin kun sen tarinan kirkastaa, niin sen päälle on helppo lähteä sitten rakentamaan niitä sisältönostoja. Todenpa totta. Tämä on tietysti se, mitä minä sanon näissä omissa somekoulutuksissani asiakkailleni ja muutenkin, että kerro yrityksen historiasta, kerro siitä, että miksi yritys on perustettu ja ketkä sen on perustaneet ja milloin ja miten ja minkälaisia vuosia matkalle on karttunut ja näin päin pois. Joo, ja mä sanoisin, että se syy, miksi näin kannattaa tehdä, se ei ole itsesarvo, että jokaisella yrityksellä pitää olla tarina, vaan se liittyy siihen, että ne yritystarinat tekee siitä yrityksestä ja sen tuotteista sillä niin kuin lähestyttäviä. Ja asiakkaan näkökulmasta, kun joku yritys tai tuote on lähestyttävämpää, se on houkuttelevampaa, versus kuin kilpailijan tuotteet, ja kun sen asiakkaan saa niin kuin tunteiden kautta sitoutumaan siihen tuotteeseen, niin se on sitoutuneempi asiakas, että tämä kuitenkin in the end of the day menee sinne myynnin puolelle, että sitähän tämäkin palvelee. Mutta sitten tulee samalla sen yrityksen sielu, että mä väitän, että paitsi että se palvelee sitä myyntiä, niin se on myös sitten motivaatiotekijä siellä yrityksen sisällä. Että tämä on se yritys, jota me edustetaan, näitä arvoja, tämän tyyppistä visiota. Että sillä on monenlainen rooli hyvin tehtynä sillä yritystarinalla. Olet aivan oikeassa. Kyllä tässä täytyy nyt laittaa kynä sauhuamaan.
ajatukset paperille. No milloin semmoinen yritystarina sitten oikein on tarpeen? Pitäisikö se olla jo silloin, kun yritystä perustetaan vai ennen kuin ollaan PHR-papereita kiikuttamassa vai voiko sen tehdä vielä niin kuin jälkikäteenkin? No mä sanoisin, että tämän paras puoli on ehkä se, että sen voi tehdä milloin vaan. Et tietenkin se, että jos yritys on suht uusi, niin se on hyvä lähteä silloin rakentamaan, mutta ei se ole myöhäistä missään vaiheessa, koska yritys niin kuin elää ja kehittyy koko ajan ja samoin se tarina elää ja kehittyy koko ajan. Et siitä hyötyy kyllä ihan missä vaiheessa tahansa. Ja mä sanoisin vielä, että jos miettii sitä, että okei, tarvitsenko mä niinku tämän tyyppistä ja kannattaako tähän uhrata aikaa ja vaivaa, niin voi ajatella sellaisen esimerkin kautta, että jos sulla on vaikka niinku tavallinen pizzeria versus pizzeria, jonka keittiömestari on ollut töissä niin kuin maailman huippukeittiöissä ja nyt hän on omistautunut niin kuin artesaanipitsojen tekemiselle lähiraaka-aineista. Niin mieti, että kumpaan se asiakas sitoutuu tunteella, kumpaan pizzeriaan. Toden totta. Mulle tämä on ainakin niin kuin no-brainer. Toden totta, no-brainer. Ja tässä päästään myös hyvin nopeasti niihin erilaisiin vastuullisuuskysymyksiin mukaan, että sen yritystarinan kautta voi tuoda myös sitä oman yrityksen vastuullisuutta ja muita arvoja myös esille. Nimenomaan. Joo. Hyvä. Sitten tämmöinen ihan perustavaa laatua oleva kysymys. Kerroinkin jo, että sitä voi käyttää siellä nettisivuilla sitä yritystarinaa, mutta missäs muualla sitä on sitten hyötyä ja apua? No siis niin kuin mä sanoin, niin sitä voi hyödyntää ihan missä vaan, että mielikuvitus on tässä rajana. Että mä kun on vähän tällainen niin kuin elokuvafriikki, niin mä sanoisin, että tähän pätee samat tietyt lainalaisuudet kuin elokuviin, että myös yritystarinassa on roolitus ja siinä on lavastus ja siinä on puvustus, jos se tehdään niin kuin oikein pieteetillä, että jokaisessa hyvässä tarinassa on päähenkilö. Ja niin se on myös yritystarinassakin, että se toki voi olla se yritys se päähenkilö, mutta ihmiset sitoutuu paremmin ihmisiin, jolloin kannattaa miettiä, että onko se sitten vaikka se toimari tai perustaja tai kuka onkaan. No sitten kannattaa miettiä sitä niin kuin lavastusta sen yritystarinan kautta, että jos vaikka siellä korostuu siellä tarinassa ekologiset arvot, niin sitten se tulee ottaa niin sanotusti lavastuksessa huomioon, että ei voi olla mitenkään kauhean niin kuin pröystäilevä tai jotenkin ekologisesti tuhlaileva pääkonttori, versus sitten jos siellä yritystarinassa on vaikka luksusta, että tarjotaan jotain niin kuin luksustuotteita tarkkaan valikoiduille asiakkaille, niin sittenhän sen pitää sen pääkonttorin tai mikä onkaan toimitila, niin sen pitää henkiä luksusta. Ja tämä sama pätee myös siihen roolitukseen, koska me eletään henkilökeskeisiä aikoja, niin siihen päähenkilöön ja päähenkilön rooliin kannattaa kiinnittää erityistä huomiota. Että tosiaan jos on ekologinen firma, niin ei kannata sitten sen päähenkilön ihan hirveästi pröystäillä lentomatkoilla. Kuten mä sanoin, niin sitten se hyvin tehtynä se yritystarina linkittyy ihan kaikkeen siihen, mitä se yritys tekee. Ja sillä voi olla sitten hyvin monenlaisia ilmenemismuotoja, markkinointimateriaaleja ja tosiaan vaikka sitten se jonotusmusiikki, että siihen mä en lähtisi rajoja asettamaan, että missä kaikessa se voi olla mukana, koska sitten se integroituu hyvin tehtynä jo sinne viestintä- ja markkinointisuunnitelmaan. Hirveän hyviä tuommoisia konkreettisia esimerkkejä. Kiitos noista, koska noi on varmasti sellaisia, mitkä myös uskoisin, että tämänkin lähetyksen katsojakin kiinnostaa. No hei, mites pääsee alkuun? No sen ei tarvitse olla mitenkään kauhean korkealentoista. Mä sanoisin, että brainstormaamalla, että mielellään niin, että jos on yksin yrittäjä, että sulla on joku kaveri sit, jonka kanssa pohtia niitä asioita, mutta että keskustellen ja tietynlaisia avainkysymyksiä miettien kannattaisi lähteä pohtimaan niitä avainasioita, että miettiä just sitä, että no miksi tämä yritys on olemassa, mitä se haluaa saada aikaan, mikä siitä tekee ainutlaatuisen verrattuna vaikka kilpailijaan, mitä historiallisia saavutuksia sillä on ja tosiaan sitten se tulevaisuusaspekti, että mitä se haluaa saavuttaa, mitä ongelmia ratkaista sillä olemassaolollaan. Ja sitten kun näitä kysymyksiä pöyhii, niin sieltä pitäisi niin kuin 3 peruselementtiä saada niin kuin uutettua esiin. Ja se ensimmäinen peruselementti on se ydinviesti, mikä on sen yrityksen tärkein sanoma.
Ja se toinen on se tosiaan se roolitus, mistä puhuttiinkin, että kuka on se päähenkilö. Ja sitten se kolmas on se teema, eli mikä on se aihe, josta se yritys välittää ja on valmis marssimaan vaikka barrikaadeille sen puolesta. Ja sitten kun nämä 3 juttua sieltä hahmottaa, niin sitten niiden ympärille voi lähteä rakentamaan tarkemmin sitä yritystarinaa. Taas, kiitos. Hyvät konkreettiset vinkit Kuulostaa tässäkin. siltä, että voisit lähteä nyt sitten Rainen kanssa miettimään näitä. Kyllähän tässä täytyy sanoa, että kyllä tämä töitä tietää. No sitten tuntuu, että tänä päivänä on puhuttu tosi paljon siitä isosta tarpeesta olla aitoa ja viestinnän tulee olla aitoa. Mitä sä tähän sanoisit? Tämä on valtavan iso kakku se, että mitä se aitous on, ja siihen liittyy monia asioita. Ihmisten medialukutaito on toisaalta parantunut, ja se tarkoittaa sitä, että he haistaa aika kauas sellaisen niin kuin feikkaamisen. Ja sitten toisaalta toisissa vaakakupissa on tosiaan tämä niin kuin disinformaatio ja propaganda, jota ei aina tunnisteta. Mutta siis se aitous nimenomaan mun mielestä syntyy siitä, että ne teot ja ne sanat on niin kuin synkassa. Ei niin, että tehdään yhtä ja sanotaan toista, vaan että olet sitä, mitä teet, niin että sieltä se aitous syntyy. Että monesti nykypäivän viestinnässä korostuu ne tunteet, joskus ehkä vähän liikaakin, mutta että sitä ei pidä unohtaa. Mutta se ei tarkoita sitä, että jos sä niinku kyynel silmin vuodatat jotain tunteita, että se on yhtä kuin aitous, että suuret tunteet olisi yhtä kuin aitous, ei ollenkaan. Mutta että niitä tunteita toisaalta ei tarvitse pelätäkään, mutta niitäkin pitää osata käyttää oikein siellä viestinnässä. No näinpä se on. Olipa kyse viestinnästä tai vaikka ihan normaalista keskustelusta jonkun toisen ihmisen kanssa, niin niitä tasoja täytyy pystyä säätelemään niissäkin. No sitten me ollaan saatu pari kysymystä. Ja jos muuten joku haluaa laittaa tähän live-lähetyksen oheenkin kysymyksiä, niin siellä Facebookin chatissa sinne voi kirjoittaa suoraan kysymyksiä ja me saadaan ne tänne niin sanotusti studioon mukaan. Eli Reija lähetti tällaisen kysymyksen, että onko yrityksen pakko tehdä semmoinen viestintäsuunnitelma, että eikö muuten voi menestyä? Mitäs tähän sanoisit? No mä sanoisin lyhyesti niin, että ei tietenkään ole pakko. Et viestintä voi onnistua myös ikään kuin spontaanisti hetkeen reagoimalla joskus jonkun kerran tuurilla. Mutta sitten jos haluaa niin kun olla varma siitä, että se onnistuu toistuvasti ja ilman tällaista sattumaelementtiä, niin sitten kyllä kannattaa tehdä se viestintäsuunnitelma. Okei, lyhyestä virsi kaunis. Joo, siis, ja mähän voisin vaikka huomisen aamuun asti perustella viestintäsuunnitelman hyödyt, että just se, että miten se selkeyttää monia asioita ja tekee näkyväksi sen yrityksen tekemisen, tekee siitä linjakasta, antaa aikatauluja, mahdollistaa sen, että kaikki työntekijät puhuu samaa kieltä. Niitä pluspuolia on vaikka kuinka monta. Mutta ehkä se niin kuin tiivistyy siihen, että jos haluat, että viestinnässä onnistutaan niin kuin säännöllisesti ja ilman niin kuin sattumaa ja tuuria, niin kyllä se vaatii sen suunnitelman. No se on tämä vanha vertaus, että jos käy kerran kuntosalilla ja yhdesti onnistuu tekemään 10 vatsalihasliikettä peräjälkeen, niin eihän se tarkoita sitä, että sulla on pyykkilauta vatsa sitten niin kuin ikuisesti, että töitä ja töitä. Joo, no sitten seuraava kysymys oli tällainen Antilta, että onko tiedote jo kuollut? Okei, Antilla on varmaan mielessä nyt joku uutinen, jonka hän haluaa saada ilmoille. Ja mä sanoisin hänelle, että ei missään nimessä. Mä tiedän, että tästä säännöllisesti aina mietitään viestintäalalla, että lukeeko niitä tiedotteita enää kukaan ja tarviiko niitä enää kukaan. Mutta mun kokemukseen mukaan niin kyllä, ja itse asiassa nämä on tärkeämpiä nyt kuin ehkä aikaisemmin. Ja tämä johtuu siitä, että vaikka sosiaalinen media tuo sitä tietoa tosi nopeasti ja runsaimmitoin tiedotusvälineiden ulottuville, niin se on vahvistamatonta tietoa yleensä, mikä näkyy nyt esimerkiksi näinä aikoina, kun seuraa Twitteriä, sieltä liikkuu paljon tietoa, mutta ei voi olla varma, että mikä on niin kuin totta ja vahvistettua. Ja tiedotteen rooli onkin olla yksi keino lähettää sitä vahvistettua tietoa tiedotusvälineille.
Ja tosiaan mun kokemuksen mukaan noi mediatalot suhtautuu tiedotteisiin, varsinkin silloin kun siellä on ihan oikea uutinen, niin todella kiitollisena, koska ne tietää, että siellä on niin kuin faktat kohdallaan, siellä on tietojen antaja ilmoitettu, joka on sitten vielä tavoitettavissa. Eli tiedotteet on niin kuin nopeassa syklissä, tiukoilla resursseilla eläville toimittajille niin kuin tosi arvokas työkalu. Kyllä, ja se kullanarvoinen asia, että siellä on se aito yhteyshenkilö, jota voi vaikka vielä haastatella siihen aiheeseen liittyen, niin se on myös erityisen tärkeää. Ja sen varoituksen sanan mä sanon, että koska tämä on niin monta kertaa surullisesti nähty, että sitten kun sinne laitetaan se lisätietojen antaja, niin sen on muuten oltava tavoitettavissa. Se ei saa olla lomalla eikä istua koko päivän kokouksissa, vaan sen pitää ihan oikeasti vastata sitten siihen puhelimeen, kun ne toimittajat soittaa. Se on sen haastattelun aika lailla niin kuin perusjalka, että voi jutella sen haastateltavan kanssa. Niinpä. Kyllä. No hei, sitten tuli vielä yksi kysymys, tuli yleisöstä tälleen, että olen hyvinvointialan yksin yrittäjä, eikä viestintä ole mulle tuttua. Kelle kaikille osapuolille minun tulisi viestiä? No tuntematta tarkemmin tämän yrittäjän niin kuin sitä alaa ja hänen haasteitaan, mihin tämä viestintä sitten niin kuin toisi apua, niin mä sanoisin, että hänen kannattaa tunnistaa sieltä ne tärkeimmät kohderyhmät. Yleensä poikkeuksetta ne on asiakkaita ja potentiaalisia asiakkaita, jotka pitää tavoittaa. Joskus ne voi olla muitakin sidosryhmiä liittyen siihen toimintaympäristöön, mutta että ne pitäisi tunnistaa ne tärkeimmät, yleensä ne on asiakkaita, ja sitten pitää vaan miettiä, että miten ne tavoittaa, missä kanavissa ne asiakkaat on ja minkälaisesta tiedosta tai sisällöstä niille asiakkaille on A, hyötyä ja B, toisaalta niin kuin hupia, että mistä ne voi vaan niin kuin inspiroitua. Ja sitten lähtee siitä käsin tekemään, ehkä sillä lailla pienillä haukkauksilla sitten miettiä, että mikä on se tärkein juttu, minkä haluaa saada sitten sille sidosryhmälle läpi ja lähtee sitten vaan kokeilemaan. Aivan, joo. Ja jos miettii hyvinvointialan yksinyrittäjää, niin siellä on aika monta tahoa, kenelle voi ja kannattaa viestiä. Siinä on varmaan, niin kuin sanoitkin, ne asiakkaat ja sitten erilaiset sidosryhmät. Siellä on varmaan tukkureita, tavarantoimittajia, tilan vuokranantajaa, yhteisöä, sen alueen ihmisiä ja näin päin pois. Että kyllä, aika monelle ihmiselle tulisi viestiä, tietysti hieman eri tavalla. Niin, ja sitä voi miettiä, kun tässä kysytään, että kenelle minun tulee viestiä, niin kääntäen niin päin, että miettiä, että ketä hän toiminnassaan tarvitsee eniten. Sieltä ne löytyy ne tärkeimmät sidosryhmät. Ihan ehdottomasti, joo. No hei, mitä sä Marjo sanoisit tämmöisen niin kuin loppusummauksen? Tässä on Marjon nettisivujen osoite, jos haluaa kertoa tai jutella lisää viestinnästä, niin Marjoon saa tuolta tiittomedia.fi-sivujen kautta yhteyden. Mutta haluaisitko sä vetää yhteen tämän päivän live-lähetyksen ajatukset siitä, että mikä on yritystarina ja mitä kaikkea meidän nyt pitääkään viestiä? No mä ehkä niin kuin yleisellä tasolla haluaisin jättää sellaisen niin kuin rohkaisevan mielikuvan, että monesti yrittäjillä se kynnys viestimiseen ja viestintään on jotenkin kauhean korkealla, niin mulla on tällainen 3 kovan koon sääntö, josta ensimmäinen K tarkoittaa sitä, että kokeile. Et ihan rohkeasti kannattaa lähteä kokeilemaan jotakin viestintäjuttua, joka tuntuu omalta ja tärkeältä just nyt. Tämä ei ole tosiaan aivokirurgiaa, niin tässä uskaltaa ihan vaikka kokeilla. Potilas ei kuole. Ja sen jälkeen kannattaa kuunnella. Sitten kannattaa katsoa, että heikkeneekö potilaan elintoiminnot. Tästä tulee ihan hirveä kielikuva ja mielikuva, mutta miten tässä niin kuin käy. Ja sitten jos huomaa, että apua, että tosiaan nyt pulssi häipyy tai jotain muuta, niin sitten kannattaa korjata sitä omaa toimintaansa. Ja sitten tämä on tämmöinen niin kuin luuppi, että sitten voi lähteä uudella kokeilulla, kuuntelulla ja korjaamisella. Mutta sitä rohkeutta mä peräänkuulutan, koska se pahin virhe ei ole se moka, vaan se pahin virhe on se, että ei tee yhtään mitään. Mä oon tismalleen samaa mieltä tässä. Se on vähän niin kuin somessakin, että somekin elää kovin nopeasti, niin siinä ei kannata viikkoa jäädä pohtimaan ja vääntämään ja kääntämään jotain somepäivitystä, vaan kannattaa tehdä se ja sitten tehdä vaikka 2-3 vielä lisääkin. Se kokemuksen tuoma oppi on myös se, että sitten kun
kokeilee ja kuuntelee, niin kyllä siinä kuunnellessa sitten myös kokeilun ja kuuntelun jälkeen oppii, että mikä näistä oikeasti toimii. Nimenomaan. Hienoa. Hyvä, hyvä. Hei, nyt ollaan aika lailla lopussa. Ensi viikon torstaina, tänään oli poikkeuksellisesti keskiviikkona, mutta pidetään nämä livet yleensä aina torstaisin, niin ensi viikon torstaina vieraana Somelivessä on Saskia Salomaa ja Joshua Morres tuolta markkinointisankareista, ja heidän aiheensa on myynnin ja markkinoinnin yhdistäminen. Ihan tosi paljon kiitoksia Marjo sulle, ja ei muuta kuin oikein hyvää viestinnän täyteistä loppuviikkoa kaikille ja nähdään ensi viikolla täällä Somelivessä. Moikka moikka. Kiitos Marjo, moi moi. Moi moi.